Tänä vuonna, marraskuussa, Fork juhlistaa 10-vuotistaivaltaan uudella showllaan X. Ja minä, Minttu Mustakallio, tunnettu harrastelijakoripalloilija, tulin siitä kertomaan. Niin, mä aloitin koripallon Ylivieskassa, sitten mä pelasin Turun Riennossa, sitten mä pelasin Tampereen Pyrinnössä ja sieltä mut sitten hokattiin maajoukkueen rinkiin ja Helsingin Namikassa ja sitten vielä Hedelmäkoreissa Helsingissä, joka on taiteilijoiden joukkue. No mä en ole nyt pelannut 8 vuoteen, mutta mä en usko, että se on vaikuttanut mitenkään mun kuntoon tai taitoihin. Harrastaminen on tärkeetä. Se on kiva, että forkkilaisetkin harrastelee laulelua, että laulavat stemmoissa moniäänisesti kivoja kappaleita. Mäkin varmasti pystyisin laulamaan ne stemmat yksinkin. No se siitä. Fork. X. Celebrating 10 years of quality nonsense. Jaa.